Suomen perinnemaisemat. Suomessa tehtiin vuosina 1991–98 arvokkaiden perinnemaiseman inventointeja, ja ne olivat maan kattavia. Nämä inventointien tulokset julkaistiin sitten kirjoina, ja ne ovat peruste viljelijöiden perinnemaisemien hoidon tuen hakemiseksi. Ja tämä inventointityö jatkettiin vielä 2000-luvun alkupuolella. Ainoastaan 53% inventoinneista alueista hoidetaan säännöllisesti. Perinnemaisemia on vähentynyt viime 50 vuoden aikana Suomessa jopa 90%. 50-luvun alussa oli niittyjä 280 000 hehtaaria, mutta nyt 90-luvulla oli ainoastaan 4000 arvokkaita alueita jäljellä. Tämän lisäksi oli sitten vielä 19 000 hehtaaria niittyä ja metsälaitumia. Näistä ainoastaan puolet laidunnettiin ja osan olivat säilyneet alkuperäisen muodon. Tämän lisäksi löydettiin 40 000 hehtaaria umpeen kasvaneita alueita, joita voisi kyllä edelleen kunnostaa. Katsotaanpas, minkä tyyppisiä erilaisia alueita on olemassa. Metsälaitumia on todellakin kaikkein eniten. Sen jälkeenpäin on meillä nummia ja tuoreet niityt sekä suoniityt, kolme sellaista aika isoa ryhmää. Myöskin hakamaita löytyy aika runsaasti vielä Suomessa. Rantaniityä ja tulvaniityä on pikkasen vähemmän, vielä vähemmän järvi- ja joenvarsiniittyjä. Sitten tulee kedot, kaskimetsät ja kuivat kedot ja lehdäsniittyä, joita on vähiten. Perinnemaisemat ovat erittäin tärkeitä, koska ne on elinpaikkaa hyvin monelle lajikkeelle. Meidän uhanalaisista lajikkeista noin 31% ovat sellaisia, jotka kasvaa perinnemaisemissa. Suomessa on myös 114 päiväperhosta ja näistä 74 elää avoimessa maatalousmaisemassa. Kaikista lajikkeista 22% ovat uhanalaisia Suomen perinnemaisemissa. Minkälaisia tahoja sitten hoitaa perinnemaisemia? Maanviljelijät tietysti, ne ovat yleensä alueiden maanomistajakin. Ja nämä voivat maatalouden ympäristöohjelmien ja tukien kautta saada rahallista tukea niiden hoitamiseksi. Sitten Metsähallitus hoitaa myös useammat perinnemaisemat. Maa- ja kotitalousnaiset ovat aktiivisesti olleet mukana antamassa ohjeita ja myöskin projektitoiminnassa liittyen perinnemaisemia. Varsinais-Suomen perinnemaisemayhdistys ry on se ry, joka huolii perinnemaisemista koko Suomessa. Suomen luonnonsuojeluliitolla on useampikin hanke ollut liittyen perinnemaisemia. VR eli Valtion rautatie on myöskin hoitanut perinnemaisemia, jotka sijaitsevat rautateiden varsilla. Tiehallinto hoitaa pientareita, jossa myöskin sitten kasvaa perinnemaisema tyypillisiä lajikkeita. Kyläyhdistykset voi saada myöskin rahoitusta, muun muassa LIDE-rahoitusta, että hoitaa perinnemaisemia. Maatiainen ry tekee töitä perinnemaisemien parissa, kuten myöskin museoviranomaiset. Ympäristöministerin tavoite on, että 60 000 hehtaaria perinnemaisemia hoidettaisiin. Se on 40 000 hehtaaria enemmän kuin mitä inventointiin 1990-luvulla. Vuonna 2009 7 000 perinnemaisemaa saivat tukea. Se oli yhteensä 40 000 hehtaaria. Tähän joukkoon kuuluvat inventoineita perinnemaisemia ja lisäinventoinnin kautta tulleita perinnemaisemia sekä monimuotoisuusalueita, kuten pientareita ja metsäreunoja ja valtion omistuksessa olevia perinnemaisemia. 1990-luvulla inventoinneista alueista monet ovat jo hävitetty. 7% sen aikaisista alueista tai 4% kokonaispinta-alasta on jo hävinnyt. Alueilla on joko rakennettu tai ovat tuhottu vesirakentamisen yhteydessä. Niitä on myös raivattu pelloksi ja alueita on metsitetty. Monet ovat ainoastaan kasvaneet umpeen.
39 kappaletta olivat kansallisesti tai maakunnallisesti arvokkaita alueita. WWF:n tilaston mukaan vuodesta 2014 hoidettiin 2560 hehtaaria perinnemaisemia. Perinnemaisemia hoidetaan suurelta osalta maatalouden ympäristötukien kautta. Tuki maksetaan aluetuena ja tukiaika on 5 vuotta. Ja tuki maksetaan seuraaville alueille, perinnemaisemille eli perinnebiotoopeille, luonnonhoitoalueille, reunavyöhykkeille, kuten tienpientareet, suojavyöhykkeet, pellon ja tien tai vesistön välillä, metsäsaarekkeet peltomaisemissa. Myös rekisteröityneitä yhdistyksiä voi hakea tukea. Vuonna 2009 olivat 49% hoidetuista alueista ja 34% rahoitettu EU:n perinnemaisematuesta. Vuonna 2008 se tuki oli 450 euroa per hehtaaria vuosi ja 10 vuotta myöhemmin niin tuki on maksimissaan 600 euroa per hehtaaria vuosi. Mitä mieltä sitten viljelijät ovat EU-tuesta? Liian paljon töitä verrattuna mitä korvausta saa alueen hoidosta. Siinä on aina riski, että saa sanktiota, jos tarkastaja on eri mieltä siitä, miten aluetta on hoidettu. Alueella on kielto lisäruokintaan ja tämäkin voi olla este alueiden hoitamiseksi. On myöskin kielto laiduntaa perinnemaisemaa toisen lohkon kanssa, joka sijaitsee perinnemaiseman yhteydessä. On työlästä siirtää eläimiä alueesta toiseen. Ja tukiin liittyvä byrokratiaa, niin tämä on kyllä pienentynyt nyt vuosien varrella, mutta toki edelleen perinnemaiseman hoitamista vaatii hoitosuunnitelman. Muut tukimuodot voivat tulla muun muassa Metsähallitukselta, museoviralta. Sitten myöskin ELY-keskuksilla on pieniä varoja perinmaiseman hoitoa varten. Metsähallitus on keskitytty perinnekulttuurin kartoittamiseen viime aikoina metsissä. Joitakin alueita hoidetaan vapaaehtoisvoimin ry-toiminnan kautta. Niiden rahoitusta voi myös käyttää perinnemaisemien hoitamiseksi, esimerkiksi kyläyhdistykset ovat tehneet sitä, mutta nykyään ne keskittyy esimerkiksi vaarallisten vieraslajien torjumiseen. 23 kansallispuistossa on yhteensä 1600 hehtaaria perinnemaisemia ja puolet näistä 700 hehtaaria on Saaristomeren kansallispuistossa. Yli 100 hehtaaria on jokaisessa seuraavista kansallispuistossa: Oulangan, Perämeren, Riisitunturin ja Itäisen Suomenlahden kansallispuistossa. Yli 60 kansallispuistoa ja perinnemaisemista on edelleen inventoimatta. Noin 3500-400 hehtaaria hoidetaan joka vuosi luonnonsuojelualueella ja se on noin 10% koko maan hoidetuista perinnemaisemista. Tärkeimmät alueet ovat pohjoiset jokivarsiniityt sekä tulvaniityt, Itäisen Suomen kaskimetsät, Saaristomeren avoimet lehdesniityt sekä Etelä-Suomen lajikerikkaat niityt ja hakamaat. Metsähallitus on tehnyt hoitosuunnitelmia alueille, ympäristöministeriö ohjaa niitä ja Metsähallitus hoitaa alueet suunnitelman mukaisesti. Jos alue vaatii laiduntamista, niin alueet vuokrataan laitumina. Yli 3000 hehtaaria hoitaa vuokraajia. Vuokraajia ei tarvitse maksaa vuokraa, mutta hän maksaa 60 euroa vuokrauskustannus. Viljelijä voi hakea maatalouden ympäristötuki hoidettavalle alueelle. Alueita vuokrataan yleensä 5 vuodeksi, mutta voi myös vuokrata lyhyemmälle ja pidemmälle ajalle. Alueen aitaaminen kuuluu vuokraajalle. Metsähallituksella on myös joitakin alueita, joita ainoastaan niitetään. Työntekijät ja työleirit hoitaa niiton. Työleiriä järjestetään yhdessä WWF:n tai luonnonsuojelujärjestöjen ja muiden vapaaehtois- tai koulutusjärjestöjen kanssa. Kartasta näette, missä sijaitsee hoidettuja perinnemaisemia luonnonsuojelualueilla. Ja kuten näette, niin ne sijaitsee ihan maantieteellisesti ympäri Suomea.
Hoito ja hallinnon laatu on erittäin tärkeä asia. Ely-keskus hallinnoi alueita ja Metsähallitus hoitaa kansallispuistojen perinnemaisemia. 1990-luvulla hoidettiin ainoastaan osa alueita tarvittavalla tavalla. Ongelmana oli muun muassa, ettei perinnemaisemia aidattu ja ravinteita siirtyi vierestä olevasta pellosta perinnemaisemaan. Vuonna 2009 Kemppeinen ja Lehtomaa totesivat, että tarvitaan enemmän resursseja alueiden seurantaa varten. Neuvontaa ja koulutusta tarvitaan myöskin alueiden hoitamiseksi, jotta viljelijöiden ja muiden halu hoitaa perinnemaisemia kasvaisi. Alueelliset hoitosuunnitelmaohjelmat ovat hyvin eri tavalla arvioineet alueiden yleistä tilannetta, hoidon tasoa sekä alueiden hoidon kiireellisyyttä. Puuttuu alueellisia tavoitteita, montako hehtaaria tulisi hoitaa ja ihan ylipäätään puuttuu dataa. Rakenteellisia muutoksia hallinnossa, alueellisten ympäristökeskuksien poistaminen sekä ELY-keskuksien rakentaminen ovat huonontaneet perinnemaisemien hoitoa. Maatilojen määrän väheneminen on yleisesti huonontuneet perinnemaisemien hoitamista. 1995 oli 100 000 maatilaa, 2015 enää 51 000 maatilaa. Ennustetaan, että maatilojen määrä vähenee vielä. Vuonna 1995 puolet maatiloilla olivat kotieläimiä, tänään ainoastaan yksi kolmasosalla. Kallioalueella ei ole omaa suojeluohjelmaa. Maataloudessa fokusoidaan enemmän ilmastonmuutokseen, energiaan ja ravinnetehokkuuteen. Ilmastonmuutos uhkaa eniten rantaniittyjä ja sitten tulisi inventoida ja on inventoitu luontotyyppien uhanalaisuutta. Ei ole kansallinen biotooppien luonnon monimuotoisuuden seurantaohjelmaa Suomessa. Vuosia sitten perustettiin laidunpankki ja tämä on ollut erittäin hyödyllinen asia. Tällainen kansallinen laidunpankki on paikka, jossa perinnemaisema omistajia ja eläinomistajia voivat löytää toinen toisiaan. Ja tämä todellakin edesauttaa perinnemaisemien laiduntamista. Vuosien mennessä on myös ollut paljon yritysyhteistyötä perinnemaisemien hoitamiseksi. Suomen luonnonsuojeluliitto ja Valtion rautatie toteuttuvat vuonna 2008-2010 kolmevuotinen yhteistyöprojekti Matkalla maisemaan luonnollisesti. Tässä hankkeessa hoidettiin 70 perinnemaisemia sekä arvokkaita biotooppeja rautatien varsilla eri paikoissa Suomea. Tässä hankkeessa hoidettiin melkein yhtä monta aluetta kuin muuten ympäristösektori hoiti Suomessa vuosittain. Ja hoidettiin myös sellaisia alueita, joilla ei ollut mahdollisuus saada tukea maatalouden ympäristöohjelman kautta.